was a better girl with a steady hand that you wanted to be with. Uh-huh. But even if the cops come calling, say even if the cops come calling, I'll never talk, even if you're angry, even if you're wasting time. Yeah, Maul. Kipitäs tänne. Oho. Ei saa keli sanotaan. Meniskö? Ei. Yeah. Tiedätkö, että bändistä? Oi vittu! Eikä tullut vissiin. Oi vittu. Ei, se päättyi sitten siihen. Ennen kuin huomenna kivelle. Älä en mene. What? Ei vittu. Pysyks sä paikalla Hetkonen, monta mä sain? Sain 6. No. Sitten katsotaan tämmönen vielä. Aha! Kato. Omenssi. Omena. Oh! Se sanoo GL-vit! Oi vittu.